Oikein hyvää huomenta ja lämpimästi tervetuloa tähän Destian ja Rakennuslehden yhteistyöseminaariin Infran taju. Tätä oltiin järjestelemässä jo tuossa reilu puoli vuotta sitten samalla otsikolla suunnilleen samassa paikassa, mutta sitten maailma muuttui. Se on muuttunut tavoilla, joita joku ehkä viisaimmista oli osannut ennakoida, että joskus maailma lähtisi vinoon. Ja varmasti lukemattomilla tavoilla, joita meistä ei kukaan osannut ennakoida. Mutta tänään me ollaan täällä, ja te olette webissä erilaisten päätelaitteiden äärellä, ja tämä on kääntynyt meille kaikille voitos tässä pisteessä. Meillä on osallistuja ilmoittautunut tähän tapahtumaan yli 250, ja laajasti ympäri toimialaa, jopa kansainvälisesti. Eli tervehdys kaikille teille täältä Helsingistä, Scandic Parkista, missä me tätä sähköistä lähetystä tehdään. Meillä on ohjelmassa 4 huippupuheenvuoroa eri puolilta kenttää, infraa sivuten, suoraan infrasta, infran seurauksista. Ollaan paikallisella tasolla, ollaan globaalilla tasolla. Alan johtavat asiantuntijat, päätöksentekijät ja tekijät on näitä huippupuheenvuorojen pitäjiä. Edelleen meillä on Destialta itseltään 3 puheenvuoroa samoin johtavilta päättäjiltä, tekijöiltä, jossa valotetaan muutamia yksittäisiä näkökulmia siitä, että mitä se infran taju oikein tarkoittaa. Ennen kuin mennään käytännön ohjelma tai suoraan eteenpäin, niin muutama käytännön asia. Ensinnäkin tähän pohjille voin esittäytyä. Minun nimeni on Teemu Vehmaskoski, tulen Rakennuslehdestä ja toimin tässä nyt fasilitaattoriominaisuudessa tämän 2,5-tuntisen ajan. Meillä on napakkaohjelma, eli ryntäämme koko ajan eteenpäin, kuitenkin siten, että joka puheenvuoron jälkeen meillä on mahdollisuus poimia siitä chat-ikkunasta, jonka näette siinä Vimeon ruudulla oikeassa laidassa, kysymyksiä tai huomioita edellisestä esityksestä, ja meillä on Kalle Laine, Destian asiakaskokemus- ja viestintäjohtaja, niitä täällä lukemassa. Testataas Kalle sun mikki. No niin, hyvää huomenta vaan kaikille tasapuolisesti. Eli me käydään vähän dialoginomaisesti sitten läpi, kun esitys on päättynyt, sitä, että minkälaisia ajatuksia tämä on teissä yleisössä herättänyt. Näitä kommentteja pääsee kirjoittamaan sillä lailla, että kirjautuu kertaalleen nimimerkillä sinne chattiin, ja sen jälkeen keskustelu on auki. Pieni tauko meillä tulee tuossa 9.45, mutta muuten niin mennään koko paketti yhteen putkeen. Näillä me voitaisiin lähteä liikkeelle ja pitemmittä puheitta toivottaisin lavalle ja kameroiden eteen tervetulleeksi Destian toimitusjohtaja Tero Kiviniemen. Ole hyvä, Tero. Kiitoksia. Niin taidanpa tässä hiukan arvoituksellisesti aloittaa puheenvuoron toteamalla, että Suomineito on putoamassa puusta. Ja lisäten siihen ehkä vieläkin arvoituksellisemman kysymyksen, onko infrasta ottamaan hänestä koppia. Arvoisa infrantaju-seminaariväki tai webinaariväki täällä kotimaassa ja myöskin ulkomailla, destialaiset ovat runsaat 200 vuotta kuninkaallisen koskenperkausjohtokunnan ajoista lähtien olleet hakemassa vastausta tuohon alun kysymykseeni. Itse olen pohtinut asiaa, en ainoastaan Destian, mutta myöskin huoltovarmuuden ja entisenä puheenjohtajana koko rakennusteollisuuden näkökulmasta. Nimittäin puuta, jonka oksalla Suomineito istuu, ovat yhtiömme historian aikana heiluttaneet lukuisat kriisit. Niihin kuuluvat sodat, nälänhätä ja toisaalta myöskin syvät taloustaantumat. Olemme nyt kohtaamassa uuden globaalin pandemian nostattavan talouden myrskyn. Voisi sanoa, että hyville neuvoille on nyt kysyntää, ja ne tulee perustaa ainakin 3 tosiasiaan. Ensinnäkin voidaan todeta, että Suomineito istuu yhdellä EU:n talouspuun huojuvan puun heikoimmista oksista, ja näkymät näin pandemian keskellä heikkenevät varsin nopeasti. Suomen bruttokansantuotteen arvioidaan laskevan tänä vuonna 4–5%. Etla ennustaa kuluvan vuoden työttömyys
asteen nousevan yli 8%, ja toisaalta jos katsoo, mitä teollisuudessa tapahtuu, niin uudet tilaukset laskivat elokuussa yli 17%. Rakentamisen näkökulmasta voidaan todeta, että suhteellisen vakaan pandemia-alun jälkeen myös rakentaminen on sakkaamassa. Nimittäin rakennusteollisuuden tuoreen ennuste povaa noin 5% laskua tulevalle vuodelle. Ja samalla on todettava myöskin se, että rakentamisen vaikutus maamme kansantalouteen ja työllisyyteen on varsin merkittävä. Rakennettu ympäristö ja sen kunnossapito nimittäin työllistävät joka viidennen suomalaisen, eli 500 000 ihmistä. Rakennusinvestointien osuus kaikista investoinneista on liki 60%, ja rakennettu ympäristö muodostaa yli 80% meidän kansallisvarallisuudestamme. Joten vähäinenkin investointitason lasku rakennussektorilla vaikuttaa koko Suomen kasvumahdollisuuksiin. Toinen tosiasia on se, että Suomen taloutta on jo vuosia kehitetty kohti osaamispohjaista taloutta. Se perustuu tutkimus- ja kehitystoimintaan, brändiin, markkinointiin, myyntiin sekä liiketoiminnan johtamiseen. Samanaikaisesti varsinainen tuotanto siirtyy vähitellen edullisemman kustannustason alueille, ja tästä Suomen vientiteollisuus on tänäkin syksynä muistuttanut kehityssuunnaltaan. Osa tuotantolaitoksista, tehtaista sulkeutuu ja ne siirtyvät kansainväliselle pelikentälle. Osaamispohjaisen talouden ydintoiminnot keskittyvät kaikkialla kaupunkimaisiin ympäristöihin. Myös Suomen kaupunkimaisten alueiden väkiluku ja työllisyys ja työpaikat ovat kasvaneet sadoilla tuhansilla. Kaikista Suomen tutkimus- ja kehitystoiminnan menoista yli 90% käytetään 14 suurimmalla kaupunkiseudulla. Suomen kaupungistumisaste on noin 70%, ja seuraava 15 vuoden aikana arviolta 500 000 ihmistä muuttaa kaupunkeihin. Eli Suomen taloudellinen tulevaisuus on kehittyvien kaupunkitalouksien varassa. Tätä kehityskulkua eivät pysäytä pandemia tai siltarumpupolitiikka. Kolmannen tosiasian esitti jo 1980-luvulla varsin tunnettu ruotsalainen kaupunkitutkija Åke Andersson. Hän nimittäin totesi, että vaikkakin laulun sanoissa sanotaan, että kaiken takana on nainen, niin kaupunkien kehittymisessä menestyvien kaupunkin takana ei ole yksinomaan tuo nainen, vaan myöskin ulkoinen ja sisäinen saavutettavuus. Ulkoinen saavutettavuus tarkoittaa sitä, että kaupunkien välisiä yhteyksiä sekä pääsyä maailmalle tulee vahvasti kehittää, jotta ollaan osana globaalia markkinaa. Sisäinen saavutettavuus puolestaan viittaa kaupunkien sisäisiin yhteyksiin ja sujuvaan pääsyyn luoviin ympäristöihin innovatiivisessa kaupungissa. Tähän oikeastaan voisi sanoa, että australialaistutkija King Dovey kiteytti oman kaupunkiympäristön kehittymisen sanoihin density, mix ja access. Toisin sanoen kaupunkirakenteen tiiveys, erilaisten toimintojen, kuten asumisen, työpaikkojen ja palveluiden sekoittuneisuus ja toisaalta myöskin niiden saavutettavuus. Harvaan asuttuna maana Suomi tarvitsee näitä työssäkäyntialueita, kuten Helsinki-Tampere-akselin, Oulun tai Turun seudut. Työssäkäyntialueet nimittäin pitävät lukuisia kuntia mukana tuossa kehityksen kulussa. Me Destiassa kutsumme tätä ymmärrystä saavutettavuuden, eli voisi sanoa hyvän infrastruktuurin merkityksestä elinvoimaiselle yhteiskunnalle sanoilla infran taju. Hyvä seminaariväki. Myrsky on nousemassa ja talouden puu huojuu pahasti. Osaamispohjaisen talouden kehityksellä tilanne voidaan vielä korjata ja se edellyttää kaupungistumista. Toimivat työssäkäyntialueet ja kaupungit puolestaan tarvitsevat hyvää sisäistä ja ulkoista saavutettavuutta huomisen infraa. Siinä yhdistyvät digitalisaatio, älykkäät ratkaisut sekä bitumi ja teräs. Ne liikuttavat bittejä, ihmisiä ja myös tukkikuormia. Nuo kesällä julkistetut lisätalousarvion hankkeet eivät ole yritystukea. Ne ovat pitkäjänteinen investointi kilpailukykyiseen Suomeen. Erityisesti sanoisin, että kaupunkiympäristön raideliikenteen investoinnit ovat tehokas keino elvyttää ja vauhdittaa taloutta. Se nimittäin vaikuttaa välittömästi työllisyyteen ja verotuloihin, sillä verojen osuus
on noin 40-50% rakentamiseen sijoitetuista euroista. Jokainen rakennettuun ympäristöön investointi euro tuottaa siis itsensä moninkertaisesti takaisin. Esimerkkinä voidaan mainita Espoon kaupunkirata, jonka rakentamiseen tarvittava investointi ehkäpä noin 275 miljoonaa euroa työllistää välittömästi yli 4000 henkeä ja välillisesti vielä moninkertaisen määrän. Välillisesti tai epäsuorasti infrainvestoinnit lisäävät kansallista kilpailukykyä, ne vivuttavat moninkertaisesti muuta rakentamista ja tukevat kestävää kasvua. Nimittäin myöskin ilmastonmuutoksen torjumisessa on hyvä raideliikenne varsin perusteltua. Joten arvoisa seminaariväki, tuohon toteamukseen Suomineito on putoamassa puusta, totean myöskin, että uskon vakaasti, että infrastruktuuria kehittämällä meillä on edelleenkin mahdollisuudet ottaa hänestä koppi. Nyt tarvitaan pitkäjänteistä infrasuunnittelua, ei siis hankkeita hetken mielijohteista, vaan miettiä, mikä on strategisesti Suomelle ja sen kehittyville kaupungille tärkeää, ja tehdä myöskin nopeita ja rohkeita päätöksiä. Nimittäin vielä on olemassa eväät kansallisen kasvun tielle. Oikein hyvää seminaaripäivää teille kaikille. Kiitoksia.